Kun valokuva muuttuu seinätauluksi, muisto saa uuden elämän. Herätä laatikoihin unohtuneet muistot henkiin. Onko nurkissasi laatikollinen vanhoja valokuvia? Kenties kellastuneita ja hieman suttuisia, mutta jokainen niistä kätkee tarinan. TVT-foton ajatus. Muisto herää henkiin. TVT-foto syntyy halusta antaa vanhoille kuville uusi elämä. Näemme jokaisessa valokuvassa tarinan, joka voi jatkua seinälläsi ja sydämessäsi. Perhekuva vuosikymmenten takaa muokattaisiin tyyliin, joka kertoo juuri teidän tarinanne. Muisto on kuin kuva. Kuva ei ole vain kuva. Se on pysäytetty tunne, muisto ja elämä. Tee vanhasta uutta ja anna kuvallesi ansaitsemaansa arvostusta. TVT-foto. Tee valokuvastasi taideteos.